Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on luvassa aika spesiaali video, koska kuten ehkä tuosta otsikosta jo huomasittekin, me kootaan mulle 192 rated tiimi, kyllä. Mä oon tehnyt ennen 190 rated tiimin ja 191, mutta tänään nostetaan vielä leveliä pikkusen enemmän. Ja hei, jos sä dikkaat tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia, ja jos sä oot vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaapa se kanava tosta alta, niin sä et koskaan missaa näitä videoita, mutta joka tapauksessa, eiköhän mennä tsiikaamaan, millainen tiimi meillä tänään on tässä jaksossa. Tää on aika samantyyppinen kuin aiempikin, vaan pari oikeastaan muokkausta, eli se on täällä 191 tiimi löytyy tästä. Tosi meidän täytyy heti ensin alkuun vaihtaa se nimi 192, koska muutenhan toi nimi valehtelis. Eli näin ikään on se nimi muutettu, ja sitten vaan aletaan kokoamaan tätä. Tää on niinku tää, mikä tää oli aiemminkin, paitsi mä tein jo pari muutosta, eli mä korvasin Varanen Ramosilla. Mun piti tehdä se siitä syystä, että niin kun saan reitingin kuuntelut. Kaksi vaihtoehtoa, joka mä korvaan Varanen Ramosilla. Mun mielestä Ramos on niin kun huonompi kuin se toi Team of the Group Stage Varane, mutta reitingin puolesta se on parempi. Tai sit mä korvaisin tää Vidalin täällä SBC Müllerillä. Ja mun mielestä niin kun toi fiksumpi olisi silti korvata niin kuin toi Varane Ramosilla. Ja mitä mä myöskin voisin tehdä, mistä moni on kommentoinutkin, mä voisin muokata tätä Lewandowskin CM-ksi ja heittää sen tähän, mutta vielä tähän jengiin sitä ei tarvita, koska mä ostin erään uuden pelaajan, josta mä oon ennenkin puhunut. Elikkä nyt Casemiro häippäsee myöskin tästä tiimistä. Siirretään Modric tähän keskelle, Casemiro tulee tänne reserveihin, ja tänne oikeaksi CM-ksi tulee sitten se uusi tulokas, josta mä oon puhunut aiemminkin. Se on Team of the Year-pelaaja, se on Andres Iniesta 95 rated kortti, mikä nostaa meidän ratingin 192, niin kuin näette. Toi 192, se on vaan niin siistin näköinen tiimi. Ja jos myös kun 193 tiimin saan oikeasti kasaan, se on ihan fantastista. 194, mä en tiedä tunko mä sinne pääsemään ikinä tänä vuonna FIFA. 193 varmaan on vielä mahdollista. Mä menen ostamassa muun muassa Tots Verratia tässä lähiaikoina varmaankin. Se on 94 rated pelaaja. Tuo boostia penkellä ja myöskin muita pelaajia. Mutta se 193 on niinku ihan tosi vaikea saada. Siinä niinku vaatii tosi kallista tiimiä. Ja toi, nyt on 192 siis tiimi kuitenkin kasassa, ja tsiikatkaa nyt tätä tiimiä. Täällä on Ronaldo, Suarez, Messi, Toty Iniesta, Modric, Vidal, Alaba, Boateng, Neuer, Ramos, Carvajal, ai että. Siis, tää ei oo paras tiimi, mitä mä saisin kasaan. Ja ennen kaikkea, jos niinku uskoo handicappiin, niin tää rating on erittäin iso ongelma, että niinku halvalla tiimillä pystyy niinku ehkä murskaamaan tän tiimin. Mä ite uskonko mä handicappiin vähän siinä rajalla, että niinku ei sen piikkiin vaan kokonaan pistää pelejä, mutta kyllä niinku ehkä pientä sellaista on niinku tässä itse pelissä. Ja jos joku ei tiedä, mikä on handicap, niin toi Googleen saa käyttää, mutta mä en sieltä käymään tässä sen enempää läpi kuitenkaan. Mutta tällainen on niinku tämän päivän jaksoon tiimi. Ja saisinko mä vielä tänne penkillä jotain korkeampi rated pelaajia? Siis niinku nyt mun tämän hetkisellä materiaalilla toi rating ei nouse tosta enää ylemmäs. Mut saanko mä vielä boostattua penkkiä? Täällä niinku penkillä on alhaisin rating on 90. Reservit ei vaikuta ratingiin mitenkään, joten sillä ei ole väliä. Mut mä tsiikaan, että onko täällä niinku mitään, mikä voisi tuoda vielä ratingia. Mut muistaakseni täällä ei ollut. Tossa oli David De Gea korkeampana, se on 90, eli se on niinku tasan. Ja sit mennään vielä tänne erikoiskortteihin ja tsekataan, että löytyykö täältä mitään, mikä voisi vielä vähän jeesata, niin kuin tuoda meitä lähemmäksi 193, sinnehän me ei päästä, mutta niin kuin lähemmäs sitä vielä. Elikkä toi 89 ja... täällä on Gonzalo Higuain 91 SBC, okei, elikkä se vielä fiksaa reittiä, tai se ei nosta reitingiä. Se heitetään se tohon Bailin tilalle joka tapauksessa. Ja nyt täällä penkillä on 195, 292, 391 ja 190 rated pelaaja. Ja tänne penkille tosissaan tulee ainakin se Verratti jossain vaiheessa. Ehkä mä voisin myöskin koittaa muuten Ranskan liigaa tänne niinku ihan oikeesti niinku meinaan Team of the Season Thiago Silva, ehkä Cavani CM tai se Verratti ja jotain tällaista. Täytyy funtsia. Mut 193 saamiseen kyllä vaaditaan vielä niinku lisää. Me voitais, tässä on niinku perinteisesti ollut niinku aina ideana tsekata, että mitä niinku vaaditaan tiettyyn ratingiin. Niin auttaako esim. Toty Modric tässä? Se ei varmaan yksistään auta vielä, mutta jos mä niinku boostaisin, mun pitää tietenkin ottaa tää normimodric eka pois tästä. Mutta jos mä vaihtaisin niinku Toty Modricin tänne, niin miten siinä kävis? Toty Kroos on kans yksi vaihtoehto, että se olisi niinku halvempi kuin Toty Modric. Toisaalta yhden myöskin niinku ratingiltään alempi. Ja mä paljon enemmän tykkään Modricista tässä Fifas kuin Kroosista. Vaikka Krooskin on hyvä sen Toty-kortti, mutta silti muista Modric on parempi. Pääasia tossa, tai iso juttu on just toi pace.
Eli tämä ei vielä yksistään riitä niin kuin nostamaan reitingiä. Toty Ramos, sitä mä en usko, että mä tuun nostamaan ainakaan vähän aikaan, se on niin kallis. Mutta Toty Pique sen sijaan, se on semmonen niin kuin mahdollinen ostos joka tapauksessa. Niin kuin, se ei ole mikään älyttömän kallis Toty-pelaaja kuitenkin. Ja kuitenkin kova rating, niin kuin 95. Mä en vaan ole mikään älytön Pique-fani tänä vuonna, mutta nostaako tästä 193? Tääkään ei riitä vielä 193. Eli kuten näette, se on ihan sairaan vaikeeta saada niin, niin kovaa ratingiä. Mitä sitten jos mä heitän vielä ton Team of the Season verratin, minkä mä tuun nostaa myöskin jossain vaiheessa penkille. Vähän aikaa 193 jaksoa ei ainakaan tulla, sen voin sanoa jo nyt, että tää on niin tosi vaikeeta nostaa tätä. Tää nostaa 193. Eli jos mä astan Toty Modricin, Toty Pique ja verratin, niin se on ainakin yksi tapa saada 193. Siis niitä on totta kai niin paljon eri vaihtoehtoja. Mä vielä koitan, että mites jos Toty Kroos eikä Modric, koska Kroos olisi niin kuin paljon halvempi. Ja mulla olisi melkein varaa nyt jo niin kuin Toty Kroosiin, Piqueen sekä verrattiin niihin kaikkiin. Mutta mä niitä kaikkea tule kuitenkaan ostamaan kerralla, koska pitää ostaa myöskin muita sarjoja varten pelaajia, kuten Portugalin pojat ja sitten tää Full Legenda-projekti myöskin. Edelleen 193. Okei. No taisi yksi vaihtoehto. Et sit kun mä oon nää hommannu, niin sit tulisi uusi tällainen jakso. Tai sitten mä teen jotain muuta. Mä en tiedä, suunnitelmat voi hyvinkin muuttua. Mut 193 rettetiimi täällä senään ois kyllä aivan sairaan hyvä. Ja miksi tai jos joku miettii, miksi mä ostan ton verratin nimenomaan, niin se menee mun tohon tavallaan päätiimi. Et tää ei oo edes mun päätiimi, mutta tää on silti erittäin hyvä tiimi. Mä nyt kuitenkin heitän tässä vaiheessa Ramosin ja ton Modricin takaisin tähän jengiin, niin päästään. Tai sitten ei oo niinku enää konsepttiimi. Ja ollaan sitten valmiita. Ei kun niin hitto. Mitä mä oikein ajattelin? Eihän mihinkä Ramosia tarvii. Mullahan on tossa Carles Puyol penkillä. Wow. Taas vähän ajattelematonta. Eli Puyol menee totta kai tohon topparin paikalle. Totta kai, totta kai. En mä tiedä, miten mä en tota huomannut niinku heti. Mä en tiedä. Itse saankohan mä sitten. Sit mä saan vissiin, kun mä vaan laitan ton tänne vielä 90 reittet vaihtopelaajan tyyliin ton Bailin. Niin mä vissiin saan sit Casemiron enkä Modricia. Meidän Casemiros muistin mielestä tässä tiimissä parempi. Joo, 192 tällaisenäänkin. Mä en ymmärrä, miten mä tuota Puyolia tajunnut. Silloin kun mä suunnittelin tän tiimin niin alunperin, mulla ei vielä ollut Puyolia, vaan mulla oli vaan Ramos. Sen takia Ramos oli tässä. Mut sit mä meninkin ostamaan Puyolin tässä pari päivää sitten. No nyt on kyllä tää 192 tiimi ihan fantastinen. Siis ihan sairaan kova mun mielestä ainakin. Niinku Puyolista tykkään kans tosi paljon. Casemiro tässä keskellä dominoimassa hyökkäys. Ai ai ai. Pelataan siis tänään yksi peli ykkösdivarissa. Ja eipä kai siinä sen enempää seliteltävää ole. Mä lähden etsimään vastustajaa, nähdään ihan kohta pelin parissa. Ja tästä oli päivän vastustaja, siellä on 4-3-2, ihan mielenkiintoinen tiimi. Nania, Team of the Season Martins sekä Pereira. Toi strikerin nime en tiedä, Rakitic, Tinje, Umtiti. Parikin kappaletta Semedo, sekä toi toppari että RP, niiden molempien nimi on Semedo. Maalissa oli Ter Stegen, näin edespäin. Tommonen semi-budjettiratkaisu sinänsä niin kun, siis onhan siellä pari totsia ja näin, mutta jos vertaa tähän mun tiimiin, niin täällä nyt on silleen niin kun monta pelaajaa, jotka maksaa enemmän kuin ton koko tiimi. Tosin tää nyt ei ole mikään ihan normitiimi, mut kuitenkin. Ja toi, siis ihan mielenkiintoinen joo, varmastikin tuolla tiimillä on hauskaa pelata niin kun, ainakin vähän aikaa. Riippuen sitten niin kun pidemmän päälle, että tuleeko menestystä vai ei. Mutta kuitenkin tästä lähtee peli Alaba siis heittää sinne palloon rollelle. Ja jatketaan sitten meikäläisen heitolla, Semedo kuljettaa yli rajan. Nice, Suores sieltä niin, Suores, haetaan finessee pojat. Ai ai ai, Ter Stegen saa näppinsä välin. Suores ja finesset yleensä on erittäin tehokkaita, joten kyllä niitä on ihan vörttiä koittaa, mutta tällä kertaa emme kuitenkaan maaliin. Tässä Iniesta meidän uusi hankinta pallossa, driplaa poika. Siellä sitten. Joo, okei, Iniesta saa vielä pidettyä pallon, selvä homma. Iniestahan ei mikään älyttömän vahvaa ole, mutta totta kai kun noilla lähtee suojaamaan, niin kaikki pelaajat tuntuu heti paljon vahvemmilta. Ja tästä näin, mitä mä oikein ajattelin tuossa heitossa? Mä heitin niinku suoraan tolle kaverille, ihan suoraan. Nyt herätys sitten, Casemiro nappaa pallon, loistavaa. Kattokaa mikä tila siellä on Suoresilla. Rolle tekee liikettä, hyvin pelattu. Ronaldo, ai ai, se ei jotenkin mennyt tohon ihan tarpeeksi hyvin, mutta sen jälkeen sitä leikkasi hyvin keskustaa ja haki myöskin finessellä vetoa, mutta Ter Stegen tähän mennessä ollut niinku hyvä maalillaan. Ja jatketaan taas kerran tutulla kulmalla. Iniesta on taitava pallonkaan, kuten kaikki tietää. Hakee sitä keskitystä, mutta siihen toi pääsee kuitenkin väliin. Nyt sitten pois, Boateng. Boateng vastaan Nani, nyt on Alapaki hallussa. Ihan hyvin toi hakee tuolta, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi hyviä. Jatketaan taas meidän heitolla. Carvajal, sieltä löytyy Iniesta.
Messi, come on Messi, let's go. Messi on jotenkin ollut vähän sille jotenkin floppi yleisesti näissä peleissä. Toivotaan, että tänään nähtäisi Messiltä vähän parempaa. Messi, edelleen tulee Messi, nyt on tilaa, Messi ja oi oi mikä veto. Lionel Messi tekee just sitä, mitä mä hetki sitten pyysin. Eli on vähän parempi kuin mitä yleensä näissä matseissa. Come on, on kyllä kaunis veto. Annettiin ihan liikaa tilaa Messillä, Messi vasuri laulaa sitten. Ja laulaakin muuten komeasti. Tästä näin haetaan Ronaldoa pääpallolla. Pitäisi hoitaa aika helposti, se on Semedo meinaa vastassa. Ja toi nimenomaan toi laitapakki Semedo, mikä on aika lyhyt ja rolle voittaakin heittämällä ton pääpallon. Sieltä löytyy nyt Suarez, siitä välistä. Ei onnistu ihan taaskaan. Rolella on tavoiteltu hyvin tänään, mutta sellainen niin kuin, se on ollut pienestä kiinni, etteikö se olisi päässyt niin kuin läpi pariinkin otteeseen. Come on Casemiro, sieltä löytyy Iniesta. Anteeksi, Vidal siis tää. Miten mulla voi mennä ne sekaisin? Messi! Siinä kun on Messin toinen maali? Ei ole. Ohi menee tällä kertaa. Vähän ehkä köyhä ratkaisu siinä tilanteessa. Tosi löysä veto ja vieläpä ohi maalin kaiken lisäksi. Ei ollut mikään paras viimeistely tuossa tilanteessa. Ja taas mennään. Luis Suarez pallossa. Suarez ottanut vähän nyt laiturin roolia valitettavasti. Se ei oikein siellä niin loista. Kattokaa mikä tila. Casemiro! Ei me tällä kertaa. Hyvin usein ollaan nähty Casemirota maaleja noilta täysyyksiltä. Tällä kertaa kuitenkin ei ollut ihan tarpeeksi voimaa ehkä takana. Ja Ter Stegen saa ne kuuluisat näppiinsä väliin. Alaba hakee keskitystä, hyvän näköinen pallo. Mut Suarez ei ihan onnistu puskemaan. Nyt tässä on uusi hankinta Iniesta. Iniesta ja ei me vieläkään. Suarez! Ja nyt se on siellä, voi pojat, mikä viimeistely. Luis Suarez ei ole näistä pienintäkään chanssiä Ter Stegenille. Suoraa ilmasta. Täydellinen viimeistely, tosi kova, ihan vasempaan alakulmaan, ja tilanne on 2-0. Täytyy kyllä sanoa, että täysin ansaittu johto, että niin kun ollaanhan tässä niin kun selkeästi hallittu. Nyt leikkaa Ronaldo keskustaa. Ronaldo ei ole nyt tänään vielä ihan parastaan pystynyt näyttämään. Iniesta, hyvää liikettä, triplaa ohi äijien. Iniesta hakee sweatin syötöllä Suarezia, mutta Suarez ei ihan kuitenkaan, tai siis siinä on puolustaja tiellä. Iniesta on ollut ihan pirteä, varsinkin nämä viimeiset minuutit pääsi ensin niin kun testaamaan Ter Stegenin taitoja, sen jälkeen sitten ihan hyvin riplaili. Messi nyt vähän liikettä, se toisaalta nyt tekee Messi liikettä, joten voidaan hakea sinne palloa. Hain ehkä vähän liian aikaisinkin, olisin voinut antaa sen vähän enemmän juosta. Nyt Messi, leikataan keskustaa ja bang bang, 3-0. Tänään on Messikin ollut pirteällä pelipäällä, ja se on Leon toinen maali tähän iltaan. 3-0 siis tilanne, ja selkeitä hallintaa tää tiimi nyt pelaa erittäin hyvää futista, niin kuin voisi olettaakin. Kuitenkin niin korkea rating ja niin huikea materiaali, sieltä tulee vissi vieläpä rage quitti. Ja jos tulee, niin kuin tuleekin, se tarkoittaa sitä, että me mennään vielä toiseen matsiin. Nimittäin aina kun tulee ekalla puolella rage quitti, niin se on toinen matsi edessä. Eli ei kai siinä, nähdään ihan kohta sen toisen pelin parissa. Ja päivän toka vastustaja tulee tässä. On kova tiimi, kyllä siellä on niinku Ronaldo Suarez sekä Neymar hyökkäys. Toi reaalinen on ihan varmaan vaan kemistrin takia, että se niinku toi keskiseen, että se ottaa sen vaan pois niinku suoraan. Sitten on Renato Sanchez, Alaba Boateng, Jack Butland, Chris Smalling, Walker sekä Pogba. Eli mä veikkaan, että toi vaihtaa niinku forma 4-1-2-1-2, pistää peli alussa paussi ja sitten ottaa ton hopeakaverin pois ja näin edespäin. Ja sieltä tuli se paussi kyllä. Elikkä seuraa sitten forman vaihtoja toi. Yksi, vähintään yksi niin kuin vaihto ylipäätänsä, ainakin todennäköisesti, että tätä tekee käytännössä kaikki, ennen kaikkea Foot Championsissa. Ja nyt on kyllä niin kuin heti alusta voi sanoa, että on niin kuin selkeästi parempi pelaaja kuin mitä äsken oli vastassa. En tiedä, oliko tämä kittiyhdistelmä fiksu välttämättä, kyllähän nyt erottaa toisistaan, mutta molemmissa sen verta kuitenkin tuota valkoista väriä, että ei välttämättä aina ole niin helppo erottaa. Rolle! Joo, nämä menee kyllä vähän sekaisin tälleen, niin kun nopeasti katsoo, niin saatan hyvinkin syöttää välillä vastustajalle vahingossa. Alaba, let's go, suojaa poika. Siellä on keskustassa Ronaldo vapaana. Loista, ai hitto, mä olin jo valmis sanoa loistavasti pelattu, että sieltä niin kun Messi olisi päässyt läpi, mutta viime hetkellä tuon puolustaja saa kuitenkin napattua pallon. Nyt siellä on Suarez tosi vaarallisesti läpi, tai niin se läpi on vielä. Nyt äijät Pujol taklaa, joo, ihan hyvin hoidettiin loppujen lopuksi. Messi, Ronaldo, Suarez nyt herätys, saa niinku vähän avata silmätkin ja katsoa, että missä se pallo on. Et vaikka sä syöt ihan kohdilleen tuukka, niin kyllä sä voit niinku tyyliin metrin liikkuakin, ei se ei oo kiellettyä. Carvajal nyt puolustaa erittäin hyvin Iniesta Messille. Messi harhauttaa Renaton takaisin Iniestalle, Suarez. Vähän pientä sählinkeä tuossa keskustassa, mutta Boateng paikkaa erittäin hyvin. Nice, sieltä katsokaa
kuvaa, mikä syöttö Ronaldo. Loistavaa, se oli tärkeä pallo, mutta Suaresia ei nyt tänään ole niin kiinnostanut pelata. Nyt kuitenkin riistää hyvin pallon. Messi sit taas ei oikein pärjää alapalle tuolla teissä kaksinkamppailuissa. Casemiro sen sijaan voittaa kaikki äijät niissä käytännössä. Ehkä paria poikkeusta lukuun ottamatta. Vidal, noihin pitää päästä, nyt on hyvä hyökkäyssauma. Suorisilla ei kuitenkaan riitä pace, mutta se on aggressiivinen kaveri ja vääntää loppuun asti ja tienaakin meille heiton. Tollasta mä kaipaan lisää Suoresta sulta, just tollasta niinku asennetta. Ei se haittaa vaikka ei aina onnistuisi, mutta kunhan asenne on kunnossa. Sieltä tulee Suores ja näin ikään. Se heitto oli tärkeä, nimittäin siitä syntyi maalintekopaikka, josta tuli myöskin maali. Ja tilanne 1, on hyvä viimeistely Suoresilta ja hyvä oli myöskin Ronaldon esityä tohon maaliin. Come on, me johdetaan, kyllä. Just tällaista alkoa mä kaipasinkin tälle matsille. Mutta edelleen mikä vaan on mahdollista tässä pelissä, meinaa voi niinku sanoa tän alun perusteella jo, että tää osaa pelata tää kaveri. Se vaan niinku tietää. Se vaan tietää, jos on niinku... No ensinnäkin usein jo pelkästään sekin viittaa vähän siitä, että tietää niinku pelistä, että vaihtaa tota formationia ja kaikkea tällaista. Ja sieltä tulee sitten nopeasti tasoitus. Mähän sanoin, Neymar tasoittaa, että... Ei tule olemaan helppoa tänään. Vähän kyllä liian niin kuin nopeasti päästi tasoitusmaaliin. Tollaisia kyllä sattuu mulla aika usein, varsinkin live-selostaessa, että niin kuin teen maalin sen jälkeen hetken haipeissa, en keskity niin paljon puolustamaan ja sieltä sitten soi heti omissa. Siellä on heti taas Neymar vapaana. Puyol kuitenkin tällä kertaa hoitaa oman osuutensa erittäin hyvin. Vähän kuin Puyol olisi vielä nopeampi, niin se on yksi pelin parhaista toppareista ehdottomasti. Siis nytkin se on hyvä joo, mutta vielä aavistuksen pacea, kun saisi lisää. Se pituus on ihan ok. Se on aika lyhyt toppari, mutta se ei ole mua haitannut vielä yhtään. Mutta toi hitaus näkyy välillä. Välillä siinä, että niinku se ei saa vaan noita nopeimpia jannuja kiinni, mikä on kyllä täysin ymmärrettävä, eikä siinä mitään. Mutta toi... Se on pieni heikkous selkeästi kuitenkin Puyolilla, mutta sen taklit on ihan fantastisia, se on niin älyttömän vahva kaveri. Ja joo, nyt sieltä Ronaldo. Ota. Hyvä, Ronaldo. Vielä mennään. Nyt loppuu vähän ideat kesken. Niin parempi sit vaan niinku palauttaa alakerran kautta. Vidalin syöttö ei oikein onnistu ja menetetään pallohallinta. Nyt pitäis nopeasti päästä. Se on paitsio. Ei siis mitään hätää. Nice. Siellä niin Messi. Pamautti viime pelissä aika kauniin maali ja taas pääsee ihan hyvälle vetotontille. Tällä kertaa kuitenkin Jack Butland vie voiton tossa taistossa. Iniesta, kova äijä driplaamaan, hyvin driplaak ja hyvä on myöskin keskitys. Mutta nyt Suores ei kuitenkaan voita tota pääpalloa. Hyvää peliä tähän mennessä Iniestalta, vaikka ei tehoille ole vissiin vielä päässytkään. Ellei tossa viime vuotta sitten syöttänyt maalia, ei kyllä mielestäni. Messi hakee sitä vasuria vapaaksi, mutta nyt siihen pääsee joku äijä blokkaamaan. Messin kyllä toi vasen jalka on tuhoisa, jos sillä antaa liikaa tilaa, niin vastustajat on yleensä kuseessa. Oi, nyt tuolla kävi pieni kämmi. Suores on läpi, ja kyllä, tolpan kautta Luis Suoresin... Tämän matsin toinen maali on siinä, huhhuh. Mä en selostanut tossa alussa mitään, kun en odottanut tosta mitään, mutta toi vähän kämmää David alapalla. Ja se on erittäin kohtalokas moka, nimittäin sitä kautta Suores iskee pallon verkon perukoille, kyllä. Suoresissa on kyllä hyvää toi, kun se niinku haistaa noi tilanteet erittäin taitavasti. Ja totta kai se on myöskin ihan huikea viimeistelijä. Enkä mä taas voi päästää heti maaliseen, kun mä itse maalaan. Ei, Boateng loistava mina. Jos nyt olisi tullut 2-2 maali heti, niin olisi kyllä vähän sapettanut. Let's go, Alaba. Alaba. Sieltä löytyy Ronaldo. Mikä on Ronaldo miehiään? Vidal, Alaba. Nyt mennään, eikä meinata. Walkerista mä en kuitenkaan päässä peisillä, on ainakaan Alaballa. Suores, Messi. Suores tekee hyvää liikettä. Messi nyt vähän ehkä turhankin heikko on ollut välillä näissä. Toki ei se nyt mikään vahva pitäisikään olla, mutta silleen niin kuin David Alabakaan ei ole mikään älyttömän fyysinen kaveri. Niin se, että Alaba työntä se niin kuin Messin aina pallosta pois, niin on vähän silleen harmittavaa niin sanotusti. Mut joo, siinä oli toi muuten erittäin lähellä käydä tai tehdä maalinkin, mutta ampuu kuitenkin Suoresillaan jonkin verrankin ohi maalin. Että toi oli tolta kyllä aika surkea ratkaisu. Messi nyt please, olisitpa se vähän fyysisempi. Sitä mä kaipaan niinku Messissä verrattuna Baleen, kun Bale pystyy niinku suojaamaan. Mut Messillä pallon suojaaminen on erittäin vaikeeta siinä niinku yleisesti. Se vaan on liian heikko. Ei nyt tähän puoleen loppuun enää, ei. Nyt en mä halua päästä, mä olin niinku katastrofaalinen paikka. Puyol on tarpeeksi fyysinen, taklaa ja Carvajal riistää.
mikä purku se nyt oli? No tarpeeksi hyvä, että siihen päättyy puoliaika, mutta siis niinku tolee omalle puoliskolle jäänyt purku. No anyway, tässä on ekan puoleen tilastot ja siis niiden mukaan mä oon vähän hallinnut, mutta tosi tiukka peli kuitenkin, että tässä voi käydä vielä ihan miten vaan, että mielenkiintoinen peli, saatiin tästä oikein kunnon vastusta ja tästä tulee vielä kunnon matsi. Toivottavasti nähdään myöskin lisämaalle tokalla puolella, ainakin Suores haluaa tehdä se hattutempun ehdottomasti. Tässä pelissä Messi on ollut selkeästi näkymättömpi kuin mitä siinä ekassa, että tässä sille ei ole annettu silleen samalla tavalla tilaa, ja se on hävinnyt noita kaksinkamppailuja aikas paljon. Ai, nyt näyttää pahalta, ja nyt se on siellä maalissa myöskin. Pujolle ei ihan pysy mukana noissa Suoresin liikkeissä kuitenkaan. Ja toi Suores sitten viimeistelee, Suores tehnyt yhteensä niin kuin tämän pelin neljästä maalista kolme, että Suoresit on vaan tehokkaita. Yksi tämän pelin ehdottomasti parhaista hyökkäjistä mielestäni, niin osaa vähän kaikkea. Että toi niin kuin, ei ole mikään älyttömän nopea, mutta kuitenkin niin kuin tarpeeksi nopeet pääsee yleensä toppareista karkuun juoksemalla. Ja tälleen niin kuin huikea viimeistelijä, osaa syöttää myöskin erittäin hyvin hyökkäjäksi, sen takia toimii myöskin käminä. Se on vaan niin perfekto pelaaja tässäkin pelissä, niin kuin myöskin aiemmissa Fifoissa. Iniesta nyt aivan karmaseva syöttö, se oli mun moka, mä en painanut todellakaan tarpeeksi voimaa siihen. Ja nyt sitten tämäkö kostautuu, no tottakai. Toi on sellainen pelaaja, joka kyllä niin kuin rankaisee, jossa saa paikkoja. Ja Cristiano Ronaldo sitten viimeistelee, ai. Se menee täysin niin kuin meikäläisen piikkiin toi maali, että ihan liian vähän painoin keskialueella syötössä voimaa ja siellä sitten vastahyökkäyskängi oli valmiina ja tuleeko lisää kylmää tuulta tupaan? Ei tuu, ainakaan vielä, siitä pitää huolen. Pujol, nyt Messi, nyt onnistuu pitämään vielä pallohallinnan. Carvajal, Iniesta. Kyllä mä tätä vielä noustan ainakin toivottavasti, mutta harmittavasti tälleen niin kuin tokan puolen alkuun päästetty jo kaksi maalia. Me johdettiin kuitenkin vielä puoliaikatauolle mennessä. Messi, Ronaldo, ai hitto, yhden kosketuksen, kun se on vielä sivuun. Suores, tee liike. Se olisi suosu tuossa niin kuin baan auki. Suores, hattuu, ei me tällä kertaa. Tällä kertaa menee reilusti ohi toi yritys. Mitä? Eikö toi ollut paitsio? Okei. Mun mielestä toi näytti ihan selvältä paitsiolta. Mä olin silleen niinku, joo, se viheltää paitsion sieltä. Ronaldo, se tuli vähän yllättäen niin sanotusti. No ei kai siinä. Peli on 4-2, ei tää mitään vakavaa oo siis, mutta heitetään ultra attackin kuitenkin ja toi high pressure, haetaan maalia. Tää peli nyt meni vähän reisille loppujen lopuksi, mutta toi hyvä pelaaja, ei siinä mitään. Myönnän tappioni, jos sellainen on tulossa. Carvajal, ei saada syöttöä. Iniesta kuitenkin saa sen pallon. Haetaan sieltä vielä, ei, oli liiankin näppärä yritys. Tähän Alaba, sä et edes halua mennä siihen palloon. Miten toi voittaa jokaisen kaksinkamppailun? Ja nyt siellä on taas puolustus ihan reikäjuustoa. Se on ihan reikäjuustoa, kunnes Alaba nappaa pallon Iniestalle. Carvajal, Messi, pitäisikö pelata? Pelataan vaan sinne niin. Mutta kun Messi, no nyt se oikeastaan hoitaa erittäin hyvin duuninsa. Hakee vielä Iniestankin siitä Messiin. Vidal, Finesse, Vidal. Ei uppoa. Ei sit mene niinku millään. Toi on ollut parempi viimeistelemään tänään. Sen sanon Casemiro. Jes, saadaan vielä yksi hyökkäys. Suores, Messi, anteeksi siis Rolle, nyt on Messikin mukana. Messi, aukee sitä tilaa sieltä yllättäen. Mistä mennään? Ei mennä mistään näköjään tänään. Ottakaa vielä, pidetään, ei pidetä enää mitään, vaan siihen päättyy peli. Hei, se on 4-2 häviö, ei ole vakavaa, ei haittaa oikein seasons häviöt silleen niin kuin se erityisemmin. Ihan ok peli, oli hyvä vastustaja, Suores iski kaksi maalia. Oli paikkoja useampaankin, mutta ei tällä kertaa. Että tänään saldona yksi voitto ja yksi häviö. Ja toi, tässä on vielä tilastot, että niiden puolesta mä itse asiassa hallitsin. Enemmän vetoja ylipäätänsä enemmän maalia kohti ja myöskin enemmän pallohallintaa, mutta eihän ne auta, jos et sä niinku viimeistele tarpeeksi hyvin. Anyway, eiköhän tää video ollut nyt tässä. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!